kuvaillaan dronella tässä, kun on tota kävelylenkillä. Siinä drone pysyy paikoillaan. On tässä tota Jyväsjärven jäällä. Ilmeisesti tästä loppu tästä ohjaimen, eli puhelimesta loppu virta, niin ei näe sitä kuvaa sitten, että mitä se kuvaa. No harmin paikka, tässä on ollut kyllä hieno keli nyt sitten kuvattavaksi. Pitää ehkä lennellä vaan tällä dronella ja ottaa vähän tuntua tässä pitkästä aikaa. Siinä toimikaan. Tää on tää DJI Spark. Vähän vanhahko malli, mutta tota ihan ok edelleenkin periaatteessa niinku käyttöön. Tää on vähän vanha, mutta tota toimii edelleen. 10-80 kuvaa ottaa sen tarkkuutta. Mutta tota, jos meinasin dronemies olla, niin pitäis kalustua ehkä vaihtaa. Tää on aika aikaa vievää puuhaa. Ja muutenkin rahaa palaa myös. Ja nyt se lähtee vähän itsestään. Omille teille. No ei se oo karannut kertaakaan. Maahan on tullut pari kertaa. On korjattu. Onks sen kerran lähettänyt, kun siinä yksi tommonen tukivarsi tai tommonen murtu, niin se piti sitten korjata ihan uudestaan. Mutta tota, tämmönen on tää. Tämä drone, näitähän on erilaisia tosiaan, isoja, pieniä ja harrastelija ja tämmöiseen niinku ammattilaiskäyttöön tarkoitettuja. Kokeillaan, jos mä tätä yritän vähän tälleen nostaa ja laskee, niin miten se näkyy tuossa tota ohjaimessa. No niin, nyt se menee ylöspäin ja alaspäin siellä taivaalla. Tuosta tuloa. Mä ajattelin, että käyn vähän kuvailen tässä ennen kuin menen tänne hipposalille katsomaan noita tonnin juoksuja. Mä kuvaan nyt toiseen suuntaan. Mennään vähän tätä vaikka sivulle päin. Katsotaas. Sinne menee ja otetaan taaksepäin, niin jaha. Tässä on kyllä sport mode nyt päällä selkeästi, kun tahtuu vähän. Tässä vähän vetää omiakin tota niin omaehtoisestikin meinaa lennellä. Täällä on kuitenkin tilaa lennellä. Käännös tota kuva tänne päin ja tuuli ei ole erityisen kova, että ei pitäisi olla siitä kiinni, että tuuli lähtee viemään sitä. Mutta tota joo, tämmönen ohjain tää on. Ylös, alas, vasemmalle ja sitten oikealle, vasemmalle. Tuolla oikealla. Mun mielestä niin päin meni ja pitäis pystyä kuvaakin ottamaan aina. Pitäis räppäyskuva kuulua, mutta se ei kuulu. Katsotaan, ottaako se. Ei ainakaan kuulu mitään. Mutta tota joo, lennetään tällä pikkunen pätkä. Koneen pitäisi tulla tuosta alas automaattisesti. Katsotaan. Mitä se siinä joo tulee? Tulee tota. Siihen se jää. Oh. Siinä oli sitten päivän lento. Tällä kertaa. Noin. Noin. Tämmönen härveli. Maahan kamera ja tässä vielä esittely. Tämän näköinen tää on. Tämä näin. Ohjain tässä tosiaan loppuvirta tästä puhelimesta. Että kun tää on se, millä näkyy sit se kuva, niin mä latasin sitä viime viikolla, mutta laitoin pois päätä. En tiedä, sitten pakkanen tai joku nyt teki, että virta loppu saman tien. Tällä periaatteessa pystyis ohjata pelkästään tällä ohjaimellakin, mutta ei kyllä näe, että mitä tuota kuvaa tulee.
näkyykään tuolla muuten sateenkaari tuolla taustalla. Pitäis näkyä. Sikaukana tuolla Kokkalan sillan yläpuolella. Esitelläs vähän näitä maisemia. Tuolla on Äijälänsalmi. Äijälänsalmen asuntomessualueen kolme tornia. Niin oli ennen yksi 2014, kun oli messut. Sitten sen jälkeen on kaksi lisää rakennettu. Sitten tuolla näkyy tuo... Mikäs tää voimalaitos? Rauhanlahden voima... Eikö onko tää Rauhanlahden voimalaitos? On se vissiin sillä nimellä. Sitten tuolla on toi Halsilan uimaranta tuossa. Vaikosken moottoritie menee tuossa reunalla. Periaatteessa ikäs tässä istuskellessä. Kauko-ohjaimen ja droneen kanssa ja katsellaan maisemia. Lämpöhaalarit jalassa, että hyvin tarkenee. Ja maisemat on hienot. Kuokkalan silta tuolla tosiaan. Tuolla päässä. Pistetään sparkki sitten tänne reppuun ja lähdetään pikkuhiljaa takas Tiirantielle päin. Tunnin päästä sitten olisi menosin Hippostalle katto tonnin juoksu ja sinne ohjaa ja kumpikin. Tää siltan verran kävelymatkaa tonne kotiin ja